No niin, päivää kaikille. Mun nimi on Aki Saarinen ja tuun samasta firmasta kuin Metsä Group. Toimin investointijohtajana firmassa. Ja tänään olisi tarkoitus teidän kanssa jutella investointiasioista ja näkökulmana investointiprojektien salkun hallinta ja siinä erityisesti Thinking Portfolio-työkalun käyttö. Ennen Metsä Groupia niin mä olen ollut töissä 7-8 vuotta UPM 10:ssä, 14,5 vuotta Valmet Metsossa, lähes 3 vuotta Astrom-yhtiössä, 3 vuotta mä pyöritin mun omaa bisnestä nimeltä Sugarwood ja 3 vuotta myös IBM:ssä. Ja hyvin monenlaisista eri tehtävistä katsellut tätä teollista toimintaa. Ja aika monessa roolissa on ollut tämä investointi ja yleensä kasvun aikaansaaminen hyvin, hyvin keskiössä näissä tekemisissä. Sisältö hiukan, mitä teidän kanssa ajattelin tänään läpikäydä, on lyhyesti, mitä Metsä Group on tänään ja mitä on tämmöinen prosessijohtaminen. Meillä on iso prosessijohtamisen hanke täällä käynnissä ja se on erittäin oleellinen asia, kun puhutaan investoinnin hallinnasta ja salkkunäkymän hoitamisesta tässä kokonaisuudessa. Vähän miten me hallitaan investointeja ja mitä investoinnit on Metsä Groupissa ja sitten investointisalkkuhallinnasta ja Thinking Portfolion käytössä siinä. Sitten lopuksi pienet havainnot ja tiivistykset, että mitkä asiat on erityisesti jäänyt mieleen tästä investointisalkkuhankintanäkökulmasta. Eli Metsä Grouphan on yhtiö, hyvin kotimainen, Pohjoismaissa pääsääntöisesti toimiva, 9200 työntekijää, liikevaihto vähän yli 5 miljardia oli viime vuonna, ja tiliäkin tehtiin lähes 400 miljoonaa. Ja tuosta kartasta näkyy lyhyesti, missä meidän toimipisteet on, eli Suomen ja Ruotsin lisäksi Englanti, Saksa, Slovakia ja Puola sekä Viro ja Venäjä. Liiketoiminta koostuu 5 pääalueesta, Forest, Wood, Fiber, Board ja Tissue. Ja meidän omistajahan viime kädessä on noin 100 000 suomalaista metsänomistajaa. Täällä on osuuskuntarakenne takana. Näistä liiketoiminta-alueista yksi on pörssiyhtiö, josta me omistetaan melkein puolet, mutta äänimääristä 67%. Ja loput on lähes kokonaan meidän hallussa. Kuitenkin niin, että Metsä Fibren omistajina toimivat myös Metsä Board ja japanilainen Itochu Corporation neljänneksen osuudella. Ja meidän strategia on sillä lailla hyvin, hyvin yksinkertainen, että siinä kaikki toiminta jalostuu oikeastaan ajatukseen, että miten tätä pohjoista puuta voimme tehokkaalla prosessilla ja hyvillä ihmisillä ja kilpailukykyisellä tuotantoteknologialla valmistaa sellaisiksi tuotteiksi, jotka maailmalla on kysytty ja hyvin kestävällä tavalla me näitä hommia valmistamme. Datan ja digitalisaation rooli on tietyllä lailla myös ytimessä ja mä tuun siihen tuossa myöhemmin tässä esityksessä. Ja tuosta arvosta mä vielä haluan myös sanoa sen, että tämä luotettavuusyhteistyö, uudistuminen ja vastuullinen tuloksenteko on ne asiat, johon tämä meidän tekeminen pohjaa. Ja me ollaan myös vahvasti strategisesti suuntauduttu kannattavaan kasvuun ja sen takia tämä investointiasia on tärkeä ja ajankohtainen, että suurin osa meidän orgaanisesta kasvusta perustuu meidän omiin investointihankkeisiin, ja tässä on esitetty niistä nyt muutama kärkihanke tällä hetkellä, eli rakennetaan maailman suurinta havusahaa Raumalle, 750 000 kuutioa sahatavaraa, rakennetaan Kemiin maailman suurinta pohjoisen puun perustuvaa havusellutehdasta, tehdään myös koivua, 1,6 miljoonaa tonnia vuositasolla tavoitteena, ja Ruotsissa uusimme Husumin tehdasintegraatin sellutehdasta ja suunnittelemme myös kartonkikapasiteetin kasvattamista.
kaiken kaikkiaan nämä hankkeet toteutuessaan ja varsinaisen täydenkäynnin aikana niin tuo meille melkein 2 miljardia euroa lisää liikevaihtoa. Prosessijohtamisesta sen verran, että me ollaan käynnistetty jo 2018 vuoden lopulla tämmöinen United-hanke, joka on liiketoimintaprosessien yhtenäistämisohjelma. Ja tässä kuvassa hiukan kuvataan tätä tyypillisesti tämmöisten teollisten toimijoiden organisaatiomalleja, on toiminnallista tulosyksikköä, matriisia, ja tämä prosessimainen malli meillä on tietynlainen yhdistelmä tämmöisen liiketoiminta-alueen tekemistä ja prosessien johtamista horisontaalisesti yhtä aikaa. Eli prosessinomistajat vastaa meillä prosessien toteuttamisesta ja kehittämisestä konsernitasolla, ja liiketoiminnot ja yksiköt vastaa prosessien toteuttamisesta paikallisesti. Ja me katsotaan, että prosessihan on just tässä, kun ollaan prosessiteollisuudessakin, sehän on sarja erilaisia toimenpiteitä. Sillä on alku ja usein siellä on joku lopputulos, ja se pitäisi toistua samankaltaisena. Eli viime kädessä tässä prosessihallinnassahan on kysymys hajonnan pienentämisestä. Ja prosessi sinällään ei ole organisaatio, vaan prosessin toteutukseen osallistuu erilainen määrä henkilöitä eri organisaatioista ja vielä prosessin eri vaiheissa erilainen määrä. Ja miksi tätä tehdään, niin on viime kädessä tietysti se, että asiakkaat näkee meidät yhtenäisempänä ja laadukkaampana toimittajana, riippumatta siitä, missä nämä meidän tuotteet on valmistettu, tehty tai suunniteltu. Eli toimitaan kaikissa yksiköissä samalla tavalla oleellisilla alueilla ja pystytään tekemään asiat selkeällä yhteistyötä korostavalla tavalla ja parhaat käytännöt siirtyvät hyvin yhtiön sisällä ja jo kuitenkin niin, että me ymmärretään tämä oman työn merkitys tässä isossa kokonaisuudessa, niin silloin siitä tulee yhtiölle ja yksilölle hyötyä ja asiakkaalle. No, prosessi on yleensä tämmöinen iso hanke, kun meilläkin on käynnissä, niin siinä on suunnitteluvaihe ja käyttöönottovaihe. Tuossa ylhäällä näette vaan hiukan tuota aikataulua, että tosiaan 2018 on lähdetty jo liikkeelle ja viime vuonna tätä käyttöönottoa vietiin sillä lailla, että vuosisuunnittelu ja budjetointi oli jo pitkälti tehty näiden uusien järjestelmien ja prosessien mukaisesti. Mutta mä vielä haluan jakaa tämän koko kokonaisprosessin kahteen eri osaan, eli tämä prosessimallin, bisnesprosessikehityksen ja prosessimallin suunnittelu, eli minkälaiset nämä ydinprosessit ja niiden tupiprosessit tulisi olla, miten nämä prosessisynergiat rakentuvat eri liiketoiminta-alueiden välillä. Ja se on erittäin tärkeä asia, se on hiukan eri asia kuin tämä datamallin rakentaminen. Eli tänä päivänähän data ja IT, voisiko joku sanoa ATK:kin, on äärimmäisen suuressa roolissa ja näiden asioiden sovellusten, minkälaiset ne sovellukset on nyt, miten ne yhteneväisyydet löydetään ja kipukohdat ja synergiat myös sillä alueella ja mitkä on ne potentiaaliset sovellukset, jotka tukevat prosesseja. Nimenomaan niin päin, että järjestelmät tukevat prosesseja ja johtamista, ei toisinpäin. Ja sitten meidän pitää yhdessä vielä mennään eteenpäin, niin näitä terminologioita, kommunikaatiota pitää käydä läpi paljon, prosessimallinnusta, prosessidatavaatimuksia ja minkälaiset nämä sovellusarkkitehtuurit jatkossa sitten ovat. Ja näiden pohjalta sitten on rakennettu meillä kaksi erilaista kehityshankesalkkua, kehitysroadmappia. Toinen on tätä United itse prosessikehittämistä ja sitten on IT ja teknologian kehitysroadmappi. Ja lopulta tämä menee siihen, että tämän datan merkitys korostuu jatkossa. Eli se on digitaalisessa muodossa ja mitä paremmin se data on luotu ja jalostettu, niin sitä paremmin se tukee meidän bisnesprosesseja ja johtamista. Sitten mennään itse tähän investointialueeseen ja tuotantoon ja miten tämä liittyy tähän kokonaisuuteen. Eli meillä on tunnistettu ydinprosesseja 7 kappaletta. Ja ne ydinprosessit menevät puunhankinta, hankinta, myynti, markkinointi, tuotanto, toimitusketju, talous ja grupin johtamisprosessit kaikkien liiketoiminta-alueiden yli.
Ja tietysti loppuasiakas kärjellä mennään ja asiakkaan ymmärrys kärjellä, asiakkaalle toimittamisen kärjellä. Ja niistä on tietysti tehty yksityiskohtaisemmat, näissä prosessiasioissa puhutaan eri leveleistä. Ja eräs tuotantoniminen ydinprosessi, niin tuotannon alla meillä on sitten tämä investoinnit ja suurkorjaukset prosessi. Ja siitä tuun nyt pikkusen puhumaan sitten hiukan tarkemmin. Eli tässä hiukan tämä kokonaisuus, miten tämä investoinnit ja suurkorjaukset meillä liittyy tähän isoon kuvaan ja tähän prosessijohtamisen malliin. Investoinneista, ennen kuin mä menen tuohon, mitä tämä investoinnit tässä metsässä tarkoittaa, niin mä tuun kertoa teille pienen tarinan kolmesta pienestä porsaasta, joka varmaan monille teille on hyvin tuttu. Se on aikanaankin 1843 jo kirjoitettu, ja Walt Disneyhän siitä sitten 30-luvulla teki menestystarinan. Eli siinä on kolme veljestä, veli Huilu, veli Viulu ja veli Ponteva, jotka kotoa päästyään lähtevät rakentamaan kukin oman kotiaan. Ja veli Huilu on iloinen veijari ja tykkää leikkimisestä ja laulamisesta, ei niinkään rakentamisesta, ja hän sitten päättää rakentaa talonsa pääsääntöisestä heinistä. Veli Viulukin on innokas soittelija ja tykkää lauleskella ja leikkiä. Hän kuitenkin miettii hiukan enemmän ja päättää tehdä oman talonsa sitten puutikuista ja oksanpalasista. Ja kolmas veljeksistä, veli Ponteva, on hiukan toisenlainen luonteeltaan. Hän keskittyy enemmän tekemiseen ja miettimiseen ja pohtimiseen ja ei niinkään leikkimiseen ja laulamiseen. Ja hän on suunnitellut ja päättänyt tehdä talonsa sellainen, joka kestää seuraavat 40-50 vuotta. Ja rakennusmateriaalina toimivat kivi ja tiilet ja sementti. Ja kaikki on hyvin siihen asti, kun metsäreunasta tulee iso paha susi ja hän on kuullut, että kolme pientä porsasta rakentelevat siellä talojaan ja siinähän on mahdollinen ateria. Ja hän tulee sitten veli Huilun talolle ja veli Huilu pakenee talon sisään ja iso paha susi huutaa, että tule ulos, minä haluan sinut syödä. Ja veli Huilu on talon sisällä ja ei uskalla liikkua mihinkään, mutta iso paha susi siitä hermostuu ja alkaa uhkua ja puhkua ja puhaltaa talon rikki. Veli Huilu pääsee pakenemaan veli Viulun luokse ja sama tapahtuu veli Viulun talon takana. Susi uhkuu ja puhkuu ja pystyy lopulta puhaltamaan veli Huilunkin talon alas, jonka jälkeen veljekset sitten lopulta pelastautuvat veli Pontevan tiilitaloon. Ja siinä onkin sitten sellainen haaste tälle isolle pahalle sudelle, että hän vaikka kuinka uhkuu ja puhkuu, niin talo ei sorru eikä kaadu. Ja iso paha susi alkaa jo vähän menettää malttiaan ja päättää sitten tehdä lopullisen ratkaisun ja saada syödä kaikki porsaat niin, että menee savupiipusta talon sisään. Mutta veli Ponteva on ollutkin erittäin fiksu ja siellä on odottamassa kiehuva vesipata, johon susi tippuu ja polttaa itsensä niin pahasti, että lentää saman tien savupiipusta ulos ja juoksee metsän reunaan eikä koskaan ole sen jälkeen tullut enää porsaita häiritsemään. No mikä tässä sitten on tämä tarinan opetus ja miten se liittyy investointeihin? Niin on kaksi asiaa. Ensinnäkin se, että on aina monenlaisia investointeja. Niitä joudutaan välillä tekemään eri tavalla, eri kokoisina, eri aikaisina, erilaisina rakennusmateriaaleilla. Mutta lopulta se, kun tehdään jotain kunnolla, niin silloin me otetaan tämmöinen veli Pontevan tyyli ja katsotaan aikahorisontissa hyvin pitkälle, jopa 4-50 vuoteen. Ja silloin asiat pitää suunnitella hyvin, toteuttaa hyvin ja myös ylläpitää hyvin. Ja toinen on tietysti se, että kun joskus aina sattuu tässä elämässä, että joku menee pieleen, niin se ei ole se lopullinen ratkaisu, vaan meidän pitää tarjota myös niille hankkeille, jotka ei aina onnistu, niin sellainen kotipesä,
jossa voidaan turvallisesti niitä miettiä yhdessä ja katsoa, mikä se oppi lopulta oli, jotta voidaan yhdessä tehdä seuraava hanke paremmin. Ja meidän investoinnit on kokoluokaltaan esitetty tuossa viimeisen 3 vuoden aikana, eli noin 300 miljoonaa ollut 2 vuonna 2018-2019 ja lähes 400 miljoonaa viime vuonna. Ja selkeä estimaatti vuodelle 2021-2022 liikkuu 900 miljoonan euron viiva miljardin välillä. Tulen tähän myöhemmin, että minkä takia meillä nämä luvut kehittyvät erittäin suureen suuntaan jatkossa. Ja mitä näiden lukujen takana lähiaikoina on ollut? Tuossa on muutama hanke. Metsäfibre Joutsenon kuorimolaajennus, Metsäport Husumin sellutehtaan uudistamisen ensimmäinen vaihe, Metsäspringin, Äänekosken tekstiilikuidun ja 3D-kuitutuotteiden koelaitosten rakentamista, maailman suurinta sahaa Raumalle, Metsäfibre, maailman suurinta sellutehdasta Kemiin, Metsäfibre. Ja sit sen lisäksi me olemme käynnistäneet erilaisia selvityshankkeita Tissujen alueella Ruotsiin Marjestadin pehmopaperituotannon kaksinkertaistamista, Metsätissujen Rauba Saksassa uusi pehmopaperilinja ja Metsäport Kemin kartonkitehtaan uudistamista ja Metsäport Husumin kartonkitehtaan tuotannon kasvattamista. Eli meillä uskotaan todella tähän omaan taitoon ja kykyyn ja sitä kautta rakentaa investoimalla tätä kannattavan kasvun strategian toteuttamista. Sen lisäksi, että meillä on näitä isoja strategisia hankkeita, niin meillä on kuitenkin yli 3500 erittäin paljon pienempää hanketta, jotka me läpi viedään tämän investointiprosessin mukaisesti. Ja siellä on kehitysinvestointeja, kunnossapitoinvestointeja, suurkorjauksia ja erilaisia leasinghankkeita. Ja siitä muodostuu tällainen valtava kokonaisuus, jota ollaan päätetty tämmöisen salkkutyökalun kautta ohjata ja johtaa. Eli me tarvitaan tämmöinen portfolion hallintamalli, me tarvitaan siihen tietynlainen prosessi, me tarvitaan siihen tietyt resurssit ja työkalut. Ja tämän resurssien näkökulmasta niin on perustettu tällainen investointifoorumi, joka on käytännössä tämän prosessijohtamisen ja investointien ohjaamisen ydin. Ja se on tämän gruppitoiminnon, jota mä vedän, ja bisnesalueiden johdon ja bisnesalueilla olevien tehtaiden johdon väliin rakennettu tämmöinen foorumi, tietynlainen ympyrä eri liiketoiminta-alueen edustajista. Siinä on Metsäfibren edustajia, Metsäwood, Metsäboard, Metsätissue, Metsäforest ja sitten meidän gruppihankinnat. Ja tällä porukalla me tehdään tämmöistä käytännön tason johtamista ja koordinoidaan tätä liikennettä ja käytäntöjä grupin ja liiketoiminta-alueen johdon ja tehtaan johdon välillä. Sitten tuosta itse salkusta ja thinking portfoliosta, niin kaikki lähtee siitä, että tämän investointisalkun tulee tukea tätä prosessia johtamista. Eli miksi me tehdään tätä, niin sitä kautta me uskotaan, että läpinäkyvyys paranee, parhaiden käytäntöjen jakaminen paranee, jatkuva oppiminen lisääntyy, ajansäästö kasvaa, kannattavuus paranee, löydetään parempi ja helpompi yhdenmukaisempi johtamistapa, saadaan yhdenmukaista dataa aikaiseksi ja saadaan paremmin resursseja kehittämishommiin ja sitä kautta ollaan niin kuin yksi yhtenäinen toimija. Ja tässä on sitten kuvakaappaus tästä investointisalkusta ja yleisnäkymästä. Siihen voidaan eri kategorioita laittaa vaikka kuinka paljon, mutta näette hiukan siitä, että miten nämä on lajiteltu ja minkälainen tällainen päänäkymä niin sanotusti on, että siellä on business, itse projektit ja minkä tyyppistä investointia, mistä bisneksestä, mistä tehtaasta, mikä tehtaan tuotantolinja, et cetera, et cetera. Ja sitten tämä koko investointihanke ja tämä työkalu on rakennettu niin, että siinä on selkeät osakokonaisuudet. Eli tässä nyt on tämmöinen projektin nimi Skenaario A ja siinä on tietyt osakokonaisuudet. Eli sieltä löytyy tämmöiset perusasiat, eli mihinkä kategoriaan, mihinkä bisnekseen se kuuluu ja mikä on tehdas ja mitkä on tämmöiset perusinformaatiot.
projektipäälliköt ja sourcing-päälliköt ja kuka omistaa prosessin. Sieltä löytyy myös helposti, että miten se investointi jakautuu mahdollisesti eri vuosille, niin kuin tässä esimerkiksi 3 eri vuodelle. Ja sitten sieltä löytyy pääaikataulu ja sen lisäksi sinne on rakennettu tämmöinen hankinnan alue, jossa voidaan erilaisia toimittajia katsella ja sitten rakentaa erilaisia paketteja, hankintapaketteja. Ja sen lisäksi tänne on erittäin oleellinen osa on tämä meidän investointien sähköisen hyväksynnän prosessi. Ja siitä mä sanon tuossa pikkusen lisää, että meidän saadun käyttäjäpalautteen perusteella, niin tämä on kyllä ihan niin kuin best juttu, on tämä käyttäjän helppo hyväksyntä näille meidän prosesseille ja projekteille, koska niitä on tosiaan 3500 in the pipeline. Ja tässä on esimerkki siitä, miten se yksinkertaisuudessaan toimii. Me ollaan yritetty pitää tämä keep it simple and stupid ajatuksella, että nopea yksinkertainen hyväksyntämenettely, tietyt dokumentit meidän tapauksessa, itse investointiprosessi, projektin perusesittelypaperi, jos tarvitaan takaisinmaksuaikalaskelmia tai muita laskelmia, ne pitää liittää. Ja sitten tiettyjen kokojen hankkeissa investointilausunto. Ja nämä on ne dokumentit, joilla perusteella tämä sähköinen hyväksyntäketju voidaan suorittaa. Toki tietenkin niin, että varsinaisessa hyväksyntäketjussa ja esittelyssä liiketoiminta-alueilla käydään huolellisesti nämä samat dokumentit läpi ennen kuin nämä sitten ketjut etenevät. Mutta tarvittaessa tämmöinen pienemmissä hankkeissa me pystytään helposti muutamassa tunnissa tekemään tämä hyväksyntä. Ja erittäin tärkeässä roolissa on myös tämä data ja sen muotkaaminen sellaiseen näkymään, jossa me voidaan siihen luottaa ja se on informatiivista. Silloin se tukee päätöksentekoa. Tässä on esimerkki nyt vaan siitä, mitä sieltä nähdään. Me voidaan muokata näitä dashboardeja ja raportteja niin kuin me halutaan. Ja tässä työkalussa nämä mun mielestä toimii äärimmäisen hyvin ja se mahdollistaa sen, että meillä on ulema jatkossa, että tämmöiset Excelit, jotka mun mielestä kuuluu melkein vähän 80-luvulle, niin niitä ei enää sitten kyllä meillä tarvi käyttää. Teholuvut kasvaa ja aikaa säästyy ja informaatiosta tulee läpinäkyvä ja vielä kertaan sen päätehtävän tukea oikeanlaista päätöksentekoa. Sitten tähän ihan loppuun muutama havainto. Eli tämä keep it simple and stupid on niin kuin hyvä tämmöisten metsämiesten ja naisten johtamisen lähtökohta. Ja nostan tässä muutaman asian esiin. Eli ensimmäisenä pitää muistaa, että nämä työkalut tukevat aina prosessia ja johtamista, ei päinvastoin. Ihan must-homma on tämmöisessä prosessimaisessa toiminnassa, on sit puhutaan investoinnista tai muista, niin nämä eri organisaatiotasojen ja osien tuki. Eli suomeksi se tarkoittaa kommunikointia ja asioista puhumista. Ja jatkossa tämä investointien analysointi ja business intelligence sitä kautta, niin se on tulevaisuuden ihan oleellinen tekijä, jolla me tullaan tekemään yhä parempia investointipäätöksiä ja muutenkin johdamme yhtiötä paremmalla datapohjaisella tavalla. Ja tietysti tämä tietoturva ja erilainen integrointi näihin yhtiön muihin sovelluksiin ja ulkopuolisiin pelureihin on aina äärimmäisen tärkeä, kun näitä asioita mietitään. Ja toisin aikaisemminkin sanoin, että Excelit on niin kuin 80-luvulla, mutta sitä kautta myös tulee ehkä yksi suurimmista kehityskohteista, mitä me vielä nähdään tässä, niin että tämä projektien ja prosessin talousohjaus, niin se pitäisi olla osana tällä salkunhallintaa ja se on asia, mikä meillä on suurin kehityskohde tällä hetkellä. Ja viimeiseksi niin muistuttelen aina sitä itsellenikin ja muillekin, että yksin tämä maailmassa ei pärjätä ja pitää kehittää näitä asioita yhdessä parhaiden osaajien kanssa ja tässä hankkeessa, mitä me ollaan tehty Thinking Portfolion kanssa, niin erikoiskiitos Asko Pulkkiselle ja Keijo Karhulle, ne on ollut meille kullankalliita kavereita, kun me ollaan tätä hommaa viety eteenpäin.
Ja näillä sanoilla kiitän ja kumarran. Ja jos teille tuli jotain kysymyksiä, kommentteja, niin siinä esityksen alussa oli mun yhteystiedot, niin voitte vapaasti ottaa sitten yhteyttä. Kiitos.